Moikkelis moi, mä oon Retku ja tervetuloa NES-urakan pariin. Hitto, mä oon kuumotellut tämän videon tekemistä jo ekasta videosta lähtien. Ja varmaan videon pituudesta jo huomaa, että hommaa on riittänyt. NES-urakan peli numero 12, Crystalis, läpäisti 11. kesäkuuta 2014 ajassa 14 tuntia, 3 minuuttia ja 57 sekuntia. Crystalis on huhtikuussa 1990 ainoastaan Jenkeissä julkaistu peli. Sen on julkaissut sekä tehnyt SNK Corporation. 10 vuotta myöhemmin itse Nintendo porttasi sen Game Boy Colorille. Oon pelannut myös sen läpi, ja se on oikein kiva taskuversio tästä pelistä. Japanissa tämän pelin nimi on God Slayer, ja toi title screen on ihan hemmetin makee. 1. lokakuuta 1997, lopun päivä. Sota murjoo maailmaa. Sivilisaatio on tullut tiensä päähän. Maan akseli on siirtynyt ja kaikki ovat mutatoituneet. Elämä ei enää koskaan ole ennallaan. Selvinneet ihmiset vannoivat, etteivät toistaisi menneisyyden virheitä ja rakensivat suuren tornin taivaalle. Erected. 100 vuotta on kulunut suuresta sodasta. Iso osa maasta on mutanttiolentojen hallinnassa. Ihmiset yhteistuumin uudelleen rakensivat kylänsä ja elämänsä, mutta he silti elävät pelossa. Ja siihen on syynsä, sillä voimakas taikuri Dragon rakensi supertietokoneen siihen leijuvaan torniin. Ja sieltä hallitsee imperiumiaan pahuuden voimalla. Onko kansalaisilla toivoa? No, heillä on sankari nimeltä Joohel, joka herää kryokammiostaan. Räjähtävällä sisääntulolla säikäytää joku ukko ja saavun pelin ensimmäiseen kylään nimeltä Leaf. Kuten moni RPG, myös Crystalis alkaa NPC:iden kanssa jutustellessa. Kylän vanhin tiesi Joohelille vänneen luolassa ja kertoo tämän olevan ainoa, joka voi pysäyttää pahuuden. Hän antaa myös pelin ensimmäisen miekan, joka on tuulimiekka. Tässä on se kaveri, joka aiemmin pasko housuun nähdessään sankarin tuleva ulos luolasta. Nyt hän kertoo, että jotain sepua kismittää tuulimyllyn vartija, joka on jatkuvasti unessa. Tästä talosta löytyy maailman rehdein nainen. Viisas mies Sebu on käskenyt antaa sankarille satkun tämä herättyä. Monella olisi varmaan poltellut taskuun reikää toi satane. Satane sijoitetaan nahka-armoriin. Tämä on tosiaan action RPG, jossa tappelut hoidellaan Zelda-pelien tyyliin. Tapetuista vihollista saa pikkusen rahaa ja expaa. Peruslyöntien lisäksi miekkoja voi myös ladata. Miekkaa ei voi ladata kuin paikoillaan, mutta kun miekka on ladattu, voi peinappipohjassa kulkea ja päästää latauksen vihollista päin. Hahmo kulkee onneksi omaa nopeaa vauhtia jopa latauksen aikana, mikä on hemmetin hyvä juttu. Kylän vieressä on luola, jossa se myyttinen Sebu majailee. Tainnut se satku poltella Sebunkin taskussa, kun ei henkilökohtaisesti voinut sitä antaa. Sebu de Luca antaa tehtäväksi pyöräyttää tuulimyllyn käyntiin. Jos tässä onnistumme, opettaa hän taian. Matkalla tuulimyllylle tärähtää ensimmäinen leveli. Se kasvattaa pikkusen energia- ja taikamittaria. Tässä pelissä riittää muutenkin tosi paljon kerrottavaa, joten mainitse ihan jokaista levelapista tai muusta, minkä koe vähemmän tärkeäksi. Toisesta luolasta löytyy se nukkuva tuulimyllyn vartija, mutta miten hänet herättää? Kylässä Penska kertoo, että herätyshuilulla puhaltaa Snorlaxinkin hereille, ja huilu löytyy kaupasta näppärää 50 taala hintaa. Kaveri herää huilun sulosointuihin ja antaa tuulimyllyn avaimen. Hän kertoo myös, että luolaan on piilotettu omituinen pallo, joka voi tuhota seiniä. Mun piti tähän lisätä klippi Wrecking Ballista, mutta en löytänyt matskoa kuin puolialastumasta mailisairuksesta. Meni sit niiden parissa muutama minuutti. Tuulimylly kun pyöräytetään päälle ja poistutaan sieltä, räjähtää luolan suu auki. Pelissä on paristomuisti, joten tässä pystyy tallentamaan. Tämä on toki vaivattomampaa kuin salasanat, mutta aidolla kartella kun pelaa, pariston tyhjeneminen on riskinä. Siinä mielessä salasana on paljon turvallisempi, varsinkin kun sen passun syöttämiseen menee vain se sama aika, mitä mailisairuksenkin parissa. Sepu pitää sanansa ja opettaa refresh-taien, jolla saa parannettua pelihahmoa. Nyt sinne äsken räjähtäneeseen luolaan etsimään sitä myyttistä palloa. Tää luola aika lepponen, punaisia vihuja kannattaa vältellä, kun niiden osuma saattaa myrkyttää. Ja tässä vaiheessa, kun ei taikaa vielä löydy, ainoa tapa parantaa myrkytys on kallis antidote. Ball of Wind löytyy kivasti, ja sen kanssa pystyy tekemään tuulimiekalla kakkoslatauksen, jolla voi tuhota seiniä. Noi tuhottavat seinät myöhemmissä dunkuissa rupeaa ärsyttämään, varsinkin sit kun on 4 miekkaa, eikä niistä ulkonäöllisesti näe millä latauksella se pitää tuhota. Pahimmillaan se on just se vika miekka, millä kokeilet. Tältä luolasta löytyy myös peli ensimmäinen bossi. Paras tapa on läimiästä kakkoslatauksilla, mutta noi ympärillä pörräävät tekee lataamisesta vähän hankalaa, kun miekka ei tosiaan pysty liikkuessa ladata. Aika paljon saa kyllä tanssia noiden lepakoiden kanssa, ja vähän joutuu hiilaamaankin, mutta tämä on vielä tosi lepponen bossi myöhempiin verrattuna. Viimeinen osuma sisään, ja bossi räjähtää. Palkinnoksi saadaan jänistossut, joiden avulla pystyy hyppimään. Hyppimistä tällaisissa pelissä, kyllä, ja se hyppiminen on merkittävässä roolissa.
Luolastoissa ja dunkuissa ei tosiaan pysty tallentamaan, ainoastaan overworldissa ja kylissä, joten nurtsin näkeminen dunkun jälkeen on ihanan helpottava näky. Jotkut viholliset vaatii myös tietyn miekan, jotta ne pystyy tappaa. Ja siinä on pelin toinen ärsyttävä asia. Joissain dunkuissa täytyy jopa samassa ruudussa vaihtaa asetta, jos haluaa tappaa kaikki vihut. Brynmairin kylässä Akahana on ensimmäisenä vastassa, ja hän kertoo kadottaneensa epätavallisen patsaan jonnekin joen varrelle. Pawn shop. Hehe, pornokauppa. Seuraavaksi oli aika pitkään jumissa. Palasi jopa ensimmäiseen kylään ja kaikki ihmiset ovat poissa. Ainoastaan joku pupuotuus on vajassa. Zebuki puhuu surusta tuulessa ja käskee palaamaan siihen tyhjentyneeseen kylään. Mystistä. Se Akahanan mainitsema patsas pitäisi löytää ja melkein 1,5 tuntia siitä, kun juttelin hänelle ekan kerran, löytyy patsas pusikosta joen varrelta. Koomisesti kävelin pari otteeseen tuossa puskassa, mutta en osunut just siihen maagiseen kohtaan, josta patsas löytyy. Kun Akahanalle antaa patsaan, antaa hän vastapalvelukseksi kaasumaskin, jota tarvitaan myrkyllisessä metsässä. Yes! Yes! Mä tein sen, yes! Tän fiiliksen takia mä en halua spoilereita, koska se on niin vitun hyvä fiilis, kun sä keksit jotain ja pääst eteenpäin. Ilman kaasumaskia täällä metässä kuolee ihan sekunneissa, mut nyt tätäkin voi tutkia. Metsästä löytyy kylä nimeltä Oak, mutta sen pienet asukkaat ei sillä ole mitään muuta kuin Go in Peace. Nyt täällä ei voi tehdä mitään, seuraava askel löytää Tornel, joka muhii mökissään. Todistaakseen Tornelille, että olen legendaarinen sotilas, pitää mun päihittää hänen kaljudokauskaveri. Stom on sitkeä kaveri, mutta jos painaa D-padista ylös ja näpyttää A-nappia, sen saa aika vaivatta työnnettyä seinää vasten. Stomin voittamisen jälkeen Tornel opettaa telepatiataian, jolla voi kommunikoida eläinten kanssa. Sillä pystyy myös ottamaan yhteyttä viisaisiin miehiin saadakseen mahdollisia apuja jumituskohtiin. Mut ihan ekana mennään sinne pelin ekaan kylään ja pupu kertoo, että ilkeät miehet kaappasivat kaikki kyläläiset. Prrkölöt. Seuraavaksi matkaan sinne metsässä olevaan kylään. Näistä paskalammikoista ottais kävellessä osumaa, mut hyppimällä vähentää vahingon määrää tosi paljon. Nyt juttelemaan pienille asukkaille, mutta ne ei todellakaan tykkää ihmisistä. Ainoastaan yksi asukas kyselee, olenko nähnyt hänen kadonnutta poikaansa. Metsän syöväristä löytyy itkevä poika, ja sankarimme avuliaasti saattaa hänet takaisin kotiin. Kiitokseksi poikansa pelastamisesta, mama luikauttaa ötökkä huilun. Nyt myös muut kyläläiset on kadottaneet paskan asenteensa ihmisiä kohtaan, ja voin käyttää heidän kylän palveluita. Myös kylän vanhin nyt pyytää palvelusta. Dwarfeja syövä monsteri jyllää suolla. Se ei voi hyökätä kylään, koska asukkailla on suojeleva objekti. Hän antaa tämän objektin sankarille, jotta tämä voi suojella kylää. Objektihan on tulimiekka. Ötökkä huilla, kun tuuttaa täällä bossimästä näköisessä paikassa, ilmestyy helvetin iso ötökkä paikalle. Ötökkäbossi on aika helppo. Sillä on vaan yhdenlainen hyökkäys. Ainoastaan välillä ilmestyvät pienet ötökät tekee vähän edes sen minimaalisen haasteen. Ötökkää pitää ampua latauksella tuohon keskelle, ja jokuisten osumien jälkeen se tuhoutuu. Voitosta palkinnoksi Ball of Fire. Nyt tulimiekallakin voi tehdä kakkoslatauksia. Kyllä vanhin kiitollisuuksissaan antaa mun pitää sen tulimiekan. Ei niin, enhän mä suinkaan olettanut jo äsken, että sain sen omaksi. Mount Saber on seuraava etappi. Tämä luminen ja liukas vuori sulkee sisäänsä paljon salaisuuksia. Vaikka ketä meistä nyt ihan älyttömän monimutkainen oo, niin ainakin alkuun pyörii vähän ympyrä ja lähtee helposti takas alkuun. Varsinkin kun nämä ulkopuoliset paikat ja luolat näyttää niin samoilta. Viimein löytyy Tornel, mutta ilman Tornado Runner rengasta hän ei opeta uutta taikaa, joten takaisin luolia tutkimaan. Mutta ennen sitä napataan arkusta Magic Ring, joka on parhaimpia kertakäyttötavaroita tässä pelissä. Se palauttaa MP täyteen. Tämän pelin ohjekirja on muuten todella kattava. Tänne on laittu kaikki itemit ja armorit kuvauksineen. Jokaisen arean ja sen mestojen nimet YMS. Yleensä NES-pelien tekijät on pantanut tietoja ihan perustavaroista lähtien. Tällainen manuaali on kyllä äärimmäisen avulias. Tässä on muuten just mehukas esimerkki näiden miekkojen vaihtamisesta. Toi silmähämähäkki kuolee tulimiekalla, ja noi punaiset liskot tuulimiekalla, ja toi seinä tuhoutuu myös sillä tulimiekan kakkoslatauksella. Pitää pari kertaa vaihtaa miekkaa, että saa seinän tuhottua turvallisesti. Seinän takana olevasta arkusta paljastuu Tornado Runner-rengas, ja nyt pitäisi muistaa, missä se Tornel taas olikaan. Hetken hapuilun jälkeen Tornel löytyy, ja nyt hän suostuu opettamaan teleporttitaajan, jolla pystyy teleporttaamaan vierailtuihin kaupunkeihin. Sitten pitää mennä Mount Saberin toiselle osiolle, jonka sisäänkäynti on kakkosalueen pohjoispuolella. Aiemmin tästä ei päässä kulkemaan, mutta nytpä pääsee. Aiemmin tapaamani onnenonkija löytyy maasta pötköttelemästä. Hän kertoo tulleensa kaapatuksi ja näki siellä myös porukkaa Leafin kylästä, jotka nyt olivat pakkotöissä. Pienen kävelymatkan jälkeen päästään salakuuntelemaan vartioita, jotka länkyttävät turpaansa Leafin asukkaista. Tällainen peli ei muuten vittu vetele ja jannuja turpaa.
Sen rannerenkaan myötä voi tuulimiekalla tehdä kolmoslatauksia. Se on toki tehokas, mutta syö myös manaa. Kakkoslataukset on ilmaisia ja myös suht tehokkaita, joten sillä mennään. Vartijoiden vartioimasta luolasta pian löytyy Leafin asukkaita. He kertovat kaivansa mineraaleja, joista Draconialaiset tekevät ainutlaatuista metallia. There are village people. Village people. YMCA. Viereisestä huoneesta löytyy penseiden ukkojen lisäksi myös vankilan avain. Vankilan ovea vartioi suurkenraali Kelbesk, joka sanoo olevansa yksi Draconian ihme nelosista. Tämä kaveri rymistelee maata ja tollaisia kyyneleitä ilmestyy sinne tänne. Ja siinä se pahuus onkin, kun niitä voi ilmestyä pelihahmon kohdalle. Ja osumia voi ottaa monta putkeen. Vittu, tässä on enemmän bullet hellia kuin Life Forcessa, saatana. 4 yritystä vaatii ennen kuin Kelbesk on päihitetty, mutta ensi kerralla hän on kuulemma voimakkaampi. Niin aina. Paitessaan hän jättää arkun, josta löytyy tulirannerengas. Vankilasta löytyy Leafin kylän vanhin, joka käskee mennä Portoan kaupunkiin. Siellä olevalla kuningattarella on omituisia voimia. Kun ollaan kävelemässä Portoan vievää luolaa, Zepu ottaa telepaattisesti yhteyttä ja opettaa paralyysitaijan. Pienen pulkkamäen jälkeen ollaankin pelin 4:4 alueella ja Portoa löytyy heti vasemmalta. Juoruokat kertoo, että ennustaja on tosi hyvä, mutta ei ole aina tavattavissa. Kuningatarkin höpiskelee ympäri pyöreitä ja kun häntä yrittää mennä tapaamaan uudestaan, vartija estää tapaamasta. Tällä kertaa ennustaja sentään paikalla, joka käskee mennä tapaamaan kuningatarta. Nämä pällit kaupunkilaiset ei ole tajunnut, että kuningatar ja ennustaja on yksi ja sama henkilö ja joku vaeltava jurtain hiffaa se hetkessä. Tämä ratkaisu on mukavan nerokas. Toi vartija pitää uudella paralyysitaijalla lyödä uneen ennen kuin se ehtii blokata oven. Nyt pääsee valtaistuinsalin takaiseen huoneeseen, josta paljastuu pieni luola. Täällä ei vielä pääse minnekään, mutta täällä käyminen triggeröi asioita pelissä. Mulla kesti hetki ennen kuin kävi uudelleen juttelemassa kuningattarelle hänen istuessa valtaistuimella, mutta tällä kertaa hän kertoo vesiputouksen takaisesta luolasta ja antaa limehuilun. Sillä huilla pystyy parantamaan luolan kivettyneet ukkelit. Toinen heistä kertoo etsimänsä lamppua, ja me varmasti pystymme auttamaan häntä, mutta ensin on vähän tärkeämpää tekemistä. Nimittäin syvemmällä luolassa olevia vihollisia ei pystytä nykyisillä miekoilla tappamaan. Vihollisia väistelemällä syvemmälle luolaan, ja täältähän löytyy vesimiekka. Näistä jättikatkaravuista 50 expaa ja taalaa, joten ihan kelpo tappaa muutama näitä. Äskeisen joen toiselta puolelta löytyy jälleen kivetetty mies ja myös uusi limehuilu. Kun huilua käyttää miehen, se paljastuu akahanaksi, eli se ukko, mille ekassa alueessa etsittiin patsas. Palkinnoksi hän antaa kilpisormuksen, joka tuplaa kilven puolustustehon, kun sitä pitää päällä. Näitä tavaroita voi olla vain yksi päällä kerrallaan, eli jos kilpisormus on päällä, ei voi käyttää hyppykenkiä, jene. Sitten vieraillaan Ragen luona. Jos tänne tulee ilman vesimiekkaa, heittää se pelihahmon takaisin aiempaan ruutuun. Nyt tämä pyhän limepuun suojelija antaa legendaariselle sankarille vesipallon. Vesimiekan tuplalataus jäädyttää tiettyjä vesikohtia, ja limepuun sisältä löytyy toinen kryokammio. Täällä on viesti Mesialta. Vaikka tehtävämme on vasta alussa, meidän aikamme on vähissä. Olen lähtenyt Draconiaan. Koeta tulla perässä. Tee Mesia. Kuningattaren luolassa. Voi myös nyt jäädytellä reittejä. Fried löytyy omasta salapaikasta ja hän kertoo salaisuuden, ettei ole oikeasti ennustaja eikä kuningatar, vaan Azina, yksi viisaista miehistä. Hän opettaa Recover-taijan, jolla voi parantaa kaikki statusefektit. Hän opettaa myös Barrier-taijan, jos kykenemme poistamaan vihaisen meren pyörteet. Vailla suurempaa tietoa, mihin mennä, on hyvä tutkia paikkoja, mihin aiemmin ei päässyt. Tässä vaiheessa, kun luolissa pitäisi koko ajan vaihella aseita, niin tajuaa fiksummaksi vaan juosta vihuista ohi ja hoitaa leveloinnit sekä rahankeräämistä grindaamalla fiksummissa paikoissa. Pitkä luola johtaa kauniille niitylle, josta löytyy kirisakasvi, jolle on myöhemmin käyttöä. Toinen uusi luola on myöskin pitkä ja erittäin kompleksi. Reittää joka lähtöä, mutta pitkäjänteisellä tutkimisella Uumenista löytyy sen yhden ukon kadottama lamppu. Jotenkin kummallisesti se lamppu löytyy arkusta eikä vaan lojumasta jostain. Sehän tässä on parasta, kun luolissa ei voi tallentaa. Et kun lähtee henki niin kuin nyt Mimikarkun kanssa, niin pitää se lamppu hakea taas, eli koko vitun mesta uusiksi. Lamppu haettu uusiksi, mutta se ukko ei ollut vielä palannut venevajaansa. No hortoillessa törmäsin kuningattaren luolassa loukkaantuneeseen delfiiniin. Yleensähän sitä on taskut täys nippiä, mutta ei just tällä kertaa. Onneksi kauppa on lähellä. Kun delfiini on parannettu medical herbillä, antaa se vastalahjana simpukkahuilun, jolla pystyy kutsumaan delfiinin, mutta ei ihan vielä. Ilmeisesti delfiini auttaminen triggeröi se ukon palaamisen himaan, sillä nyt se on täällä. Ja kun ukolle antaa hänen lamppunsa, antaa hän käyttää soutuvenettään koska tahansa. Ruut, ruut! Ah,
I'm on a boat! I'm on a motherfucking boat! Vene pysähtyy itsestään ja täällä talossa on yksi tämän pelin huikeimmista ja myös vittumaisimmista NPC:stä, Kensu. Hän on hävittänyt jotain ja on nyt pahalla päällä. Kun poistumme talosta, niin vittu joku on nussinut meidän veneen. Mutta hätä ei ole tämän näköinen. Simpukka Huilla voidaan kutsua delfiinikaveri ja hänen kanssa pääsemme mihin tahansa. Tämä on pelin viides alue, Vihainen meri, ja tässä vaiheessa takana on 5 tuntia pelaamista. Aika nopeasti löytyy tämän alueen kylä nimeltä Joel. Kylän vanhin kertoi, että vieras viereiseltä saarelta tuli pyytämään tyttöuhria turvaamaan Joel saaren. Joku portuasta suostui vapaaehtoiseksi, ja se joku oli Mesia, eli se mimmi, jonka kryokammio oli siellä puun sisällä. Mennään vierailemaan siellä saarella. Tämän mestan sisäänkäynnissä on yksi mun vakiokrindauspaikoista. Nämä pallukat ei tuota suurta vastarintaa, ja käymällä ulkona vihut saa tosi nopeasti takaisin. 10 minuuttia ja 3 leveliä, ei paha. Tämä mesta on vähän sekava, mutta vihollisista voidaan parhaan mukaan vaan juosta ohi. Miekkoja joutuu silti vähän räpläämään näiden seinien kanssa. Ekana aarteena löytyy rautainen kaulakoru, joka päällä pidettynä tuplaa armorin puolustuksen. Kun luolasta päästään pois, ollaan jossain tuhotussa kylässä. Yhden talon yläkerrasta löytyy Clark. Hän kertoo Dragonian naisvelhosta, joka on muuttanut tämän kylän asukkaat zombeiksi. Kylän yläpuolelta löytyy linna, jossa melkein heti kohtaamme seuraavan bossin. Taas jälleen kerran jatkuvasti päällä pörräävät lepakot tekee tähän se haasteen. Vaikkei ne satuta kovin isosti, jatkuvasti napsuvat osumat alkaa kerryttää vahinkoa. Mutta tämä vampyyri ei tarvi kovinkaan monta kakkoslatausta vesimiekalla. Vampyyrin jälkeen on pikkupätkä käytäviä tutkittavaksi pikkuluutilla. Help! There is a sorcerer in the back of this chamber! Ite, auta mua! Hei, tuohan se Mesia. Ihan saman näköinen. I'm the real Mesia. This is a trap. Go away. Mä en voi... Kun mitään muuta ei voi tehdä, hyppyä alas ja takaisin feikki Mesian luokse. Ja kun sitä lyö 3 kertaa, paljastaa hän olevansa Sabera, yksi Dragonian ihme nelosista. Sabera on kova mimmi ampumaan, mutta onneksi slowdowni tekee näiden väistelystä usein aika helppoa. Eikä tää ole kovin paha, jos etäisyys pysyy kaukaisena. Ja jos sattuu henki lähtemään, niin checkpointti on ihan vieressä, joten ei paha. Kun Sabera on hoideltu, hän huutelee, että tapaamme vielä heidän päälinnoituksessa Goalla. Jee, ihmispaskaa ja psykedeelejä. Sabera vie Mesian mennessä, mutta jättää peränsä rikkinäisen patsaan. Joo, kiitos romuista. Kyläläiset on nyt vapaita kirouksesta ja penikka tipsaa, että majakassa voi korjata rikkinäisiä asioita. Clark antaa kiitokseksi silmälasit, eikä näitä annettu vittuuluna huonosta näystä, vaan niillä näkee varastohuoneessa salaisen oven. Tämäkin data löytyy ohjekirjasta. Olisi ollut aika helvetin paha keksiä tällainen omin päin. Salaovi vie majakan luokse ja kuten tuulimylly hoitaa, myös tämä kaveri on nokosilla. Ai vitsi, mun unelmien duunipaikkoja. Kun tämän kaverin pärjättää herätyshuilla hereille, niin sehän on vittu Kensu! Kensu on yrmynä herätyksestä ja sanoi, että minunlaiset pitäisi tulla zombien syömiksi. Teleportattuaan pois, Kensu jättää hehkuvan lampun. Lampulla pystyy korjaamaan rikkinäisen patsaan, joka on nyt kultainen patsas. Kyläläisten vihjaamana tiedetään, minne se kultainen patsas pitää viedä. Kun patsaan laittaa alttarille, meri rauhoittuu. Asina pitää sanansa ja telepatialla opettaa Barrier-taian. Hän kertoo myös, että viisaat miehet menevät Chironiin, joka sijaitsee Mount Hydrassa. 6. alue alkaa Swan-nimisestä kylästä. Uuden Kearin lisäksi täällä on myös asenneongelmaisia asukkaita ja vittumaisia Dragonian sotilaita. Varastohuoneessa jököttää Storm, joka käskee löytämään Kensun, hänen voimiaan tarvittaisiin Chironissa. Ja sitä helvetin Kensua sitten etettiin kissojen, koirien ja näköjään myös delfiinien kanssa. Kensua ei löydy, joten päätin kokeilla Sepulta kysyä apua telepaattisesti, ja sieltähän tulee hyvä vihje. Hänen todellisen ulkomuodon voi paljastaa paralyysitaijalla. Sen sijaan Kensulle jos pirauttaa, niin hän tuttuun tapaa hyvin pitkälti mulkku. Think for yourself once in a while. Vitu Kensu! Paska äijä! Baarissa olevaa sotilasta kun ampuu paralyysissä, se paljastuu Kensuksi, mutta lähtee karkuun. Seuraavaksi salapukujen mestari on tanssipaikassa. Nyt hän ei pakene, vaan kertoo auttavansa, jos löydämme hänen medaljongin, jonka hän hukutti maanalaiseen jokeen. Tää on se, minkä perään Kensu marisi silloin, kun näimme hänet ensimmäistä kertaa. Ei muuta kuin delfiini selkä ja se medaljonki on siellä kuningattaren luolassa. Rakkausmedaljonki löytyy nopeasti ja takas Vanin. Se on saatu Asinalta, okei. Vasta palveluksiksi Kensu opettaa Chainstayan ja käskee menemään Mount Hydraan. Kensun taijalla voidaan muuttua Macho Man Randy Savageiksi ja portinvartijat päästävät kulkemaan portista. Ennen Goaa eksytään vähän aavikolle ja tutkitaan hieman siellä olevaa dunkkua. Löytyy ihan näppärät nahkakengät, joilla voi kävellä osumatta piikeillä, suossa ja muussa paskassa, mistä aiemmin otti osumaa.
Goassa oikein muuta ole kuin Reikonian sotilaita, paitsi Kensu, joka antaa vähän korvanmakia, kun ei ole menty vielä Mount Hydralle. Okei, Kensu, mennään sit sinne. Mount Hydra on melkoinen sokkelo, ja täällä luolissa on tähän mennessä paskimmat viholliset, nämä helvetin Mougarin pyörittäjät. Näistä ihan tosta vaan juosta ohi, kun blokkaavat lähes kokonaan ohkaista käytävät. Tietyissä kohdissa niitä voi vähän juustottaa. Viimein löytyy Syronin portit, ja vartijat päästävät läpi, jos muuttaa itsensä Tomin näköiseksi. Syron on paikka, johon ihmiset tulevat harjoittelemaan tullakseen viisaiksi miehiksi. Täällä on lähes kaikki viisaat miehet, ja tää on oikeasti aika helvetin hieno asia näin vanhassa pelissä, että nämä tyypit reagoi ja puhuu eri juttuja riippuen mikä valeasu on päällä. Zebu omassa temppelissään kertoo, että voimakkain elementti miekoista on Styksin luolassa ja antaa avaimen sinne, eli takaisin tutkimaan Mount Hydraa. Kun Styksin ovi löytyy ja avainta käytetään, avautuu esiin enemmänkin linnaan muistuttava paikka kuin luola. Patsaat täällä ampuu sarjatulta, mutta näistä voi barriertaajan kanssa kävellä läpi. Jonkinnäköiseen välibossiin löytyy heti herkullinen hunajakohta. Tämä tiputtaa aika hyvin expaa ja sitä pystyisi farmata. Muutaman kerran tapaan sen, mutta on se fiksumpaa grindata rahaa ja expaa muualla. Pienen seikkailun jälkeen löytyy ukkosmiekka. Saman tien viisaat miehet ottavat yhteyttä ja sanovat Grand Pupa Astekan haluavan nähdä minut. Ja he teleporttaavat minut takaisin temppeliin. Asteka kertoi, että minä ja Mesia menimme lepäämään maailmanlopun varalle. Meidän voimilla voisi taistella mitä tahansa tulevaisuuden pahuutta vastaan. Dragon käänsi viisaiden miesten voimat luodakseen hyökkäävän kansakunnan, ja nyt hän yrittää valjastaa myös Mesian voimia itselleen. Goalla Kensu kertoo olevansa peitetehtävissä selvittääkseen, mitä Dragonia aikoo tehdä leijuvalla tornilla. Juuri kun ollaan lompsimassa Goan linnoituksen, saamme kuulla, että Syronin ollaan hyökätty. Vittu, anna mun kaikki kestää. Täällä on 500 miehiä vedetty nippuun. Akahana kertoo jättäneensä jotain Goaan. Jopa meidän sparrikaveri Storm kuolee käsivarsillemme. Oh god damn Storm, ne tappos Tomin. Temppelissä odottaa Mado, joka on kaiken tämän verilöylyn takana. Tää keilapallona jyräilevä kaveri menee miten sattuu, ja aina kun muuttuu takaisin normaaliksi, sitä voi satuttaa. Se tekee aika paljon vahinkoa, ja tässä saa odotella milloin pääsee itse vahingoittamaan sitä, mutta onneksi on paljon manaa ja pystyy pitämään itsensä hengessä. Päihitettyämme Madon, hän jättää jälkeensä viimeisen miekkapallon. Ukkosmiekan kakkoslatauksella saa nyt naamaseinän vittuun ja päästään tutkimaan Goan linnoitusta. Taas vaihteeksi aika sokkelonen mesta, mutta skippaille viholliset sen reitin selvittää suht kivasti, ja se myös jeesaa, että pelihahmo on todella nopea. Sit kun oikea reitti löytyy, tullaan määränpäähän ja täällä odottelee Kelbesk. Se ei puhunut paskaa, että ensi kerralla otetaan tosissaan. Haastava kaveri ja pari yritystä se vaatii. Kuollessaan Kelbesk tiputtaa Opel patsaan. Ennen kuin kädet alkaa haista liikaa bensiinille, niin tämä on typotettu ja sen pitäisi olla Opal-statue. Seuraavassa ruudussa mailee Zebu ja hän sanoo muiden olevan vielä vankeina. Zeppo palauttaa vielä helat ja manat, kiitos. Koko ajan syvemmälle dunkkuun ja kohtaamme Saberan uudelleen. Sabera hittelee popcornia ja välillä ampuu myös Seitin, joka jää pelihahmon ympärille vähäksi aikaa ja syö kallisarvoista manaa. Tämä on melkoista luotien väistelyä, mutta lopulta aika helppo taistelu. Tällä kertaa pelastuu Tornel, jolle kerrotaan huonot uutiset Stomista. Hän myös palauttaa helat ja manat, ei muuta kuin entistä syvemmälle. Tämä mesta on ihan helvetin iso. Kartta olisi ollut kyllä aikaa upea apu täällä. Nämä tällaiset Gremlins 2 liikkuvat platformit on välillä tuskallisia. Et oo tosissas! Voi vittu! Voi jumalauta, ei oo nyt vittuja oikeesti totta! Kuoleman jälkeen joutuu vetää Saberan uusiksi, mutta onneksi ei ollut kauhean vaikea bossi. Noiden hissikohtien kanssa saa kyllä tuskailla, mutta onneksi niistäkin selvitään ja törmätään uudestaan Madoon. Madon keilapalloformi on huomattavasti nopeampi tällä kertaa, ja onneksi checkpointti on heti tässä taistelussa, niin kuolema ei haittaa mitään. Tässä tuleekin sitten lukuisia kuolemia, mutta kaikki taipuu aikanaan. Kuollessaan Mado tiputtaa pyhän kilven. Asina pelastettiin tällä kertaa, ja hän kertoo viimeisen velhon olevan Carmine. Hänen taikanaan muuttaa ihmisiä monstereiksi. Taas vuorossa pieni kävelymatka ennen seuraavaa bossia. Täällähän se viimeinen ihmennelonen Carmine venailee ja alkaa raivolla heitellä tulipalloja. Mutta onneksi miekan lataus tekee hyvää slowdownia ja näitä on aika helppo väistellä. Tällä ukkosmiekan kakkoslatauksella on vielä aika helppo osua bossiin. Ja helposti se Carmine lopulta kuoleekin. Palkinnoksi saadaan Ivory-patsas, joka on ohjekirjassa nimellä Sacred Statue. Tänne mestaan jää jotain tärkeää, mutta sitähän ei tiedetty ja teleportattiin pois. Vailla tietoa minne mennä, etsin käsini Amazonien kylän ja nämä todellakin vihaa miehiä.
Onneksi Chainstyle pystyy muuttua naiseksi. Heidän tyrmäävä johtaja Aryllis tekee parfyymejä ja päästään vihdoin eroon siitä 100 vuotta sitten kerätystä kirisakasvista. Hän puolestaan antaa minulle kuujousipyssyn. On tämä melkoinen vaihtokauppojen maa. Seuraava tunti meneekin sitten pyöriessä joka alueella, etsien mitä pitäisi tehdä seuraavaksi. Huomaan onneksi patsaan eri nimen ohjekirjassa ja sen kuvauksessa lukee, että Kensu on muuttunut eläimeksi ja tällä sen voi muuttaa normaaliksi. Ymmärrän lähteä etsimään Kensua sieltä aiemmasta dunkusta. Tää mesta on niin saatanan laaja ja kaikki mestat näyttää ihan samalta, ettei ole mikään ihme, että Kensu jää alkuun löytämättä. Game Boy Color-versiossa Kensu löytyy heti Karminen voittamisen jälkeen, mikä on huomattavasti fiksumpi juttu. Kensu löytyy sinisenä bloppina ja Ivory-patsasta käyttämällä hän muuttuu takaisin ihmiseksi. Hän kertoo, että keisari ja mesia lähtivät pyramidiin. Kensu opettaa lentotaijan ja käskee käyttää edessä olevaa oikotietä. Oikotie vie aavikolla olevaan dunkkuun, jonka on pyörinyt 100 kertaa läpi, mutta lentotaijalla pääsee aiemmin saavuttamattomiin paikkoihin. Lentotaijalla pystyy myös hypätä pyörimyrskyn yli luolaan. Luola läpi tepasteltuaan saavumme aavikkokaupunki Saharaan. Täältä löytyy pientä Lorea. Itse enbara dragon stella här sen given up his desire to conquer the world. Se oli ruotsalainen. Saharan vieressä on se Kensun mainitsema pyramidi. Tää mesta on vähän sekava. Tuntuu, että paikat vaan luuppaa ja et pyörit vaan ympyrää. Tähän varmaan joku selkeä reitti, mut käy se tälleen randomistikin. Hetken pyörimisen jälkeen löytyy bossi, ja se on itse keisari Dragon. Tää patterni ei ole mikään kovin ihmeelle. Se salama ei osu tänne viereen, mutta se haastavuus tulee, kun pitää päästä sen ohi toiselle puolelle. Ihanteellista olisi, että se aina tekisi russin, kun sen yrittää ohittaa. Mutta joskus se ampuu salamaa, ja salamat sekä päälle runttaus vie hemmetisti energiaa. Tämä kaveri ottaa vielä ihan helvetisti kuritusta. Tää oli 7 minuutin tappelu, johon paloi ihan saatanasti itemeitä. No kuolihan se perkele. Vittu, että otti osumaa. Ei mitään järkeä. Palkinnoksi pelin parhain armori, joka paikoillaan ollessaan vielä regeneroi pikkusen energiaa. Lattia sitten hajoaa alta ja alakerrassa odottaa Astega. Hän kertoo mesian olevan ylimmässä kerroksessa, että reitti sinne löytyy kellarista. Hän myös antaa totuuden jousipyssyn ja käskee käyttämään sitä keisaria vastaan. Pikkusen grindaustuokon jälkeen maksimileveli 16 sekä 3 magic ringiä, joilla saa manat täyteen. Aavikolta löytyy sisäänkäyntikellari ja täältä löytyy ehkä jopa vähän lannistava yllätys. Näitä leijonia ei voi voittaa kuin kuu sekä aurinkojousipyssyillä ja multa puuttuu se aurinkopyssy. Telepatia yhteys Asinaan ja hän kertoo, että Mount Hydrassa on luola, jonne aiemmin emme ole vielä päässeet, eli sinne seuraavaksi. Älkää säikähtäkää tai yrittäkää säätää kuvantoistolaitettanne. Tää matsko on jostain syystä mennyt paskaksi, mut ei onneksi tarvi käyttää kuin vaan vähän tätä. Tässäkin kohtaa ollaan käyty aiemmin, mutta nyt lentotaijan avulla voimme hypätä välikön yli ja arkussa on aurinkojouskari. Jouskareilla leijonat paskaksi aukeaa reitti syvemmälle dunkkuun. Vähän matkan päästä löytyy bossihuone ja keisarin toinen kohtaaminen. Keisari ekaan muotoon voi tuhlata vartin taistelemalla, kuten itse tein, tai sit noudattaa heti Astekan neuvoa ja käyttää totuuden jouskaria. Sitä käyttämällä Dragon muuttuu lohikäärmeeksi. Yritin liki 40 minuuttia tappaa tätä, mut ei vaan tuottanut tulosta. Sit kysyin chatilta tipsiä ja multa uupuu Power Ring. Vähän sen jälkeen kokeilin myös telepatiaa yhteyttä. When you battle the Emperor, you must use the Power Ring. Ai vittu! Ai vittu! Tuli selväksi jo chatti kerto, kiitos. Power Ring sijaitsee Keitaan vieressä olevassa luolassa. Tähänkin lopulta saatiin vihje telepaattimiehiltä. Oli rampannut moneen otteeseen täällä, jopa tämän lentotaijan kanssa, mutta tämänkin NS-käytävät on niin samannäköiset, että helposti missaa tämän mestan keskikohda, josta sormus löytyy. Nyt uutta yritystä Dragonin kanssa. Aina kun se paljastaa rinnassa olevan murkulan, ukkosmiekan kolmoslatausta sisään. Tämä lataus kuluttaa helvetisti manaa, mutta onneksi on grindattuna aivan vittuna rahaa ja ostu Magic Ringejä. Ilkeä keisari Dragon olikin Grand Bubba Astega. Hän yritti sysätä pahoja ajatuksia päästään, mutta onnistuikin luomaan toisen, ilkeän persoonallisuuden. Sankarin ja Mesian hereilläolo tarkoittaa, että tornin sykli on alkanut. Dragonin tuho tarkoittaa myös Astekan tuhoa. Rip goodbyes. Mesia myös laidaa DMin ja käskee mennä seuraavaan huoneeseen. Hän teleporttaisi sankarin sieltä torniin. Baby! Viimeinen mesta. Ja tää oli mulle aika vitun nihkeä paikka. Täällä pitäisi aina tappaa kaikki viholliset, jotta liukuportaat seuraavaan kerrokseen aukeasi. Ja siellä sama homma toistuisi.
Tilat on aika ahtaat väistellä vihollisten isoja luoteja, ja sit näitä spavnaa aika paljon per taso. Lentävät pörriäiskin luo oman palasen tuskallista paskaa. Tää olisi huomattavasti helpompi, jos olisi löytänyt Akahana Warrior Ringin Goasta, sillä jokainen normi-isku olisi ykköslataus. Liukuportaissa saa pienen Lore-dumpin, kuinka Joel ja Messia oli osa tiedemiesryhmää, jotka loivat tämän tornin. Heidät jäädytettiin arvioimaan, onko ihmiskunnalla toivoa lähitulevaisuudessa. Toinen Lore-dumpi kertoo Astekan olleen androidi, joka oli koodattu johtamaan ihmiset positiivisempaan suuntaan. Se oli ilmeisesti kuitenkin iossi, kun muuttui lopulta pahaksi. Puoli tuntia ja lukuisia kuolemia myöhemmin 3 kerrosta vihollispavne on viimein diilattu ja kohtaamme Messian. Joel asettaa kaikki miekat maahan ja yhdistyessään ne muodostuvat miekan nimeltä Krystallis. You must destroy Dyna, the central computer. If you succeed, stick Krystallis into its main reactor. I will. Kun aivan valtavan pitkät liukuportaat on kuljettu, ilmeisesti Sebu ottaa yhteyttä. Kun tämä homma on hoidettu, viisaat miehet eivät ole enää elossa. He toivovat, että ihmiset tajuavat virheensä ennen kuin on liian myöhäistä. Turha toivo. Viimeinen tietokone yrittää kaikkensa puolustuakseen, ampumalla pieniä palluroita, unohtamatta silmälaaseria. Myös aina kun ampuu Krystalliksen kakkoslatauksen, ampuu se samalla lisää säteitä. Mutta tämä ei kovin montaa osumaa ota, kunnes se tuhoutuu. Jes, se oli aika helppo. Boom! Krystallis is thrust into the reactor. Confirmed meltdown, self-destruct has been initiated. Joel! Messia! Did you get hurt? No, I'm fine. The danger is now over, Joel. Oho, se olikin Messian ääni. It would be nice to rest easy from now on, without the threat of evil at our backs. Final countdown initiated. Evacuate explosives. Activated. Evacuate. Time to leave. I'm with you. True, true, true. Now this legendary conflict along with the people's despair have ultimately ended. Joel and Messia, two fearless youths, we can never forget. This will be a legend forever remembered to maintain peace and humanity. Krystallis on todella hyvä peli. Ekalla kerralla, muutamilla ulkopuolisilla vihjeillä, ei ole mitenkään liian pitkä peli. Juoni oli vähän kummalle. Ehkä jotkut jutut oli NS Lost in Translation. Ainoat miinukset, että luolat on kaikki samannäköisiä. Myös dunkut näyttää samoilta. Dunkuissa saisi olla myös jotain pikkupusleja. Tällaisinä ne vaan juostaa läpi väistelemällä viholliset. Myöskin jatkuvat miekkojen vaihtelut on vähän nihkeitä. Tuottavissa seinissä olisi saanut olla joku värikoodaus, että olisi heti nähnyt, mitä miekkaa tarvii käyttää. Tämä loppukuva on pirun siisti, mutta mitä näille kahdelle seuraavaksi tapahtui, sitä emme koskaan saa tietää. Siitä arvosana juttuja. 1-10 asteikolla tämä peli saa vahvan kasin. Seuraavalla kerralla Nesurakassa vähän rennompaa läpsyttelyä Kontran parissa. Hattu päästä, jos katsoit tänne asti. Mä oon Retku, ja me nähdään taas ensi jakson parissa. Huhhuh, mä tarvin pizzaa ja limua. Ai saatana.